karkelot. Annetaan silloin yleisölle oikein mukavat aplodit tässä vaiheessa. Kaikille kiitoksia, oikein mukavaa festivaalin jatkoa. Oltaa ihmisiksi, pitäkää toisistanne huolta. Ja hyvät ihmiset, ostakaa noita meidän teepaitoja. Nimittäin tosiasia on se, että se on mun vaimo, ketä siellä on niitä myymässä, ja jos ei se saa yhtään paitaa tänään myytyä, niin se on aika perkeleen kylmä ehtoo tuolla asuntoauton tavaratilassa ensi yönä. Tämä tästä, olemme humppabändi, joten nyt siitä tulee suoraan hadurista kaikille, eli humppamusiikkia, kiitos! Kovaäänisin on tänään ollut ääni-insinöörimme Erik Kittonen, se Erikille pienet aplodit. Ja tämä ryhmä täällä lavalla esitellään pienimuotoisen solokierroksen myötä. Minä voin aloittaa. Ja tämän jälkeen arvoisa yleisö päästetään teille soloilemaan. Nuori lupaus suoraan Suomen Pohjanmaalta. Mutta basistimme Jari! Jarin jälkeen päästetään solo vuoroon mies, joka rehellisesti sanottuna vääntää kaikille teille ihan mitä vaan rautalangasta, nimittäin kitaristimme Juki! Heillä naiset! Lapsi, päästämme valloilleen orkesterimme varsinaisen rumpalin, nimittäin Jarin! Muistaako kaikki semmosen vanhan TV-sarjan kuin Ritari S? Ei ja jee, hyvä!